Mutta joo, mulla tuli mieleen tämä tavoitteen asettaminen tänään aiheena siitä syystä, että mä kuulin tämän erään tämmöisen inspiroivan manifestointivalmentajan puhuvan siitä, että kuinka hän todellakin onnistui sitten vasta tässä niin kuin, tämmöisissä suuremmissa tavoitteissa ja manifestoinneissa, kun hän uskalsi asettaa semmoisia niin tosi isoja tavoitteita itselleen. Et ei mitään semmoista, mitä meillä niin mielijärki sanoo, että olisi mahdollista aikaan saada vaikka joku 50% korotus meidän kuukausituloihin tai jotakin semmoista pientä, mitä nyt meillä järkikin sanoo, että voisi olla mahdollista saavuttaa, vaan että niin asettaa semmoisia niin superkovia tavoitteita, että mä haluan tienata vähintään 100 000 € vuodessa tai vaikka miljoonan tai jos nyt puhutaan rahasta, mutta nehän voi olla niin millä tahansa elämän osa-alueilla, koska tämä on niinku semmoinen, mikä on huomannut, että kaikista eniten tai aika paljonkin blokkaa meidän mahdollisuuksia ja niinku estää niitä ihmeitä tapahtumasta, on se, että me niinku mielessä koitetaan rajoittaa, että mikä on mahdollista ja mikä ei. Ja tämä vaikuttaa meidän tavoitteisiin ja elämään kaikilla elämän osa-alueilla. Esimerkiksi tyydytään ihmissuhteissa johonkin huonoon kohteluun, kun ei uskota, että meillä on mahdollista löytää jotakin parempia ystäviä tai semmoista kumppania, joka aidosti arvostaa ja rakastaa ja missä on molemminpuolinen kunnioitus ja niin kaikkien molempia niin toiveet ja visiot kohtaa ja sama sitten tässä niin talouden alueella tai ylipäänsä työn tai elämän tehtävisen löytämisen suhteen. Siitä mä oon paljon puhunut, kun me ajatellaan, että mikä on niin mahdollista ja niin kuin näissä ammatinvalintakysymyksissäkin. Eli toisin sanoen pelataan ikään kuin varman päälle, eli opiskellaan vaikkapa semmoiseen ammattiin, missä on työllistymismahdollisuuksia varmasti, että me niin kuin nähdään tilastoista, että joo, tuolla on niitä työpaikkoja, että viis siitä, että mitä minä itse sydämessä haluan. Ja monestikin, kun puhutaan tämmöisistä luovista tai henkisistä ammateista erityisesti, niin silloin me kohdataan entistä enemmänkin niitä rajoitteita, meidän mielen rajoitteita, jotka tulevat myöskin ulkomaailmasta, niin kuin muiden rajoittuneesta maailmankuvasta. Niin me epäillään itseämme ja epäillään omia mahdollisuuksia, niin me ei uskalleta myöskään niin kuin asettaa semmoisia niin kuin isoja tavoitteita, eikä uskalleta unelmoida isosti. Ja silloin me vähän niin kuin alisuoriudutaan elämästä ja myöskin niin kuin ei nähdä kaikkea sitä, mikä meille todellisuudessa olisi mahdollista. Eli niin kuin ei päästä hyppäämään ns. Siihen korkeimpaan potentiaaliin, eikä näin ollen saada sitä kaikilta osin elämässä, mitä me toivotaan. No ylipäätänsä se, että on jonkinlaisia tavoitteita, niin sehän on ylipäätänsä hyvin tärkeä asia, sillä jos meillä ei ole tavoitteita, niin mehän niin kuin ajelehditaan vaan päämäärättömästi kohtalon armoilla ikään kuin laiva, jossa ei ole airoja laisinkaan, semmoista vertausta. Mä käytin, kun tänään aiheesta pikku videon ehdin jo tuossa kuvata tuonne YouTube-kanavalle, niin tosiaan me annetaan sitten vaan niin kuin sen kohtalon ja aaltojen heitellä meitä minne sattuu ja pelataan niin kuin tämmöistä tuuripeliä
kaikessa ajatellaan, sitähän se on, kun me odotellaan sitä lottovoittoa, niin kyllä se on aika pieni prosentuaalinen mahdollisuus, että se sitä kautta tulee se vauraus, että me ei niin kuin nähdä, että meillä olisi oikeasti mahdollisuus sitä vaurautta ilmentää tosi moninaisin eri keinoin. Et jos me ei haluta vahvistaa sitä varattoman ihmisen identiteettiä, niin meillä on oltava avoimia sille, että on muitakin mahdollisuuksia. Ja se yhteys siihen luovuuteen ja henkeen ylipäätänsä meissä toimii ikään kuin tämmöisenä henkireikänä, niin kun puhutaan tämmöistä henkireikää, tai tämmöisenä näin, niin kun, mikä puhkaisee sen meidän rajoittuneisuutemme kuplan niin, että me aletaan näkemään niin kun enemmän niitä mahdollisuuksia. Ja mun mielestä niin tapahtuu tietyllä tavalla myös siinä, tai ainakin itselle on tapahtunut siinä henkisen heräämisen prosessissa, että niin kuin pikkuhiljaa alkaa tiedostamaan enemmän ja enemmän mahdollisuuksia, näkemään enempi ja enempi mahdollisuuksia ja vapautumaan siitä niin kuin rajoittuneisuudesta, mikä siellä niin kuin kun elää täysin siellä ekotietoisuudessa, siellä niin kuin rajoitusten matriisissa, niin ei ole ikään kuin pääsyä sinne niihin asioihin, mitkä niin kuin hengen tasolla on sitten mahdollisia. Tässä tulee just se aikaan liittymä 3D, 5D ero myöskin esille, että se 3D on se, niin kuin se fyysinen rajoittuneisuuden taso, ja sitten 5D on se, missä niin kuin hengen tasot avautuu sitten. Me aletaan niin kuin saamaan johdatusta ja niin kuin aistimaan ja kokemaankin, jos onnekkaita ollaan, niin niitä ihmeitä meidän elämässä. Ja mitä enemmän me niihin ihmeisiin kiinnitetään huomiota, niin sitä enemmän niitä tapahtuu ja kenties kiinnostutaan jossakin vaiheessa manifestoinnista ja näistä vetovoiman laeista, niin kuin minulle kävi aikanaan, ja sitä kautta aletaan saamaan sitä omaa voimaa takaisin niistä rajoittavista uskomuksista, jotka pitää sitä meidän niin kuin rajoittunutta 3D-todellisuutta kasassa. Et se alkaa pikkusen ikään kuin ne liitoksistaan se mielenvankila siellä. Mielenvankilahan se on, koska rajoitteet on mielessä, niin se alkaa pikkuhiljaa sieltä horjua, ja meillä on mahdollisuus niin kuin alkaa näkemään itsemme luojaolentoina, niin kuin mikä se meidän todellinen potentiaali ns. Alkaa pikkuhiljaa avautua meille. Ja